Olin vasta pieni poika, kun Neuvostoliitto lakkasi olemasta. En silloin tajunnut kunnolla, mistä oli kyse, mutta vanhempieni innostus ja riemu oli tarttuvaa. Svarovits oli jälleen itsenäinen. Vapaus koittaisi vihdoin. Kaikki muuttuisi paremmaksi. Isoisäni ei ollut yhtä optimistinen. Liput vaihtuvat salossa ja kuvaa seinällä, mutta mikään ei koskaan muutu, hän sanoi. Ja oli valitettavasti oikeassa. Samalla kun naapurimaassamme Pravdatsanissa aloitettiin laajat reformit kohti demokratiaa, Svarovitsissa armeija kaappasi vallan kenraali Jasovan johdolla, Oprichini-enemmistön hurratessa kaduilla. Astui voimaan useita rotulakeja, joilla Svarovitsin kaikki vähemmistöt alistettiin vähäisempään asemaan Oprichini-enemmistön edessä. Muistan, kun vanhempieni kanssa menimme leimauttamaan passimme tuolla vihatulla merkillä, jota kantaisimme siitä päivästä lähtien. Vaikka elämä Svarovitsissa muuttui raskaaksi, mahtui siihen paljon hyviä hetkiä ja onnea. Sain opiskeltua tiukoista laista huolimatta itselleni ammatin, tapasin vaimoni ja tärkeimpänä, tyttäreni syntyi. Kenraali Jasovan kuoleman jälkeen ilmassa oli hetken toivoa paremmasta. Mutta kun entinen salaisen poliisin eversti Kavalauskas valittiin vilpillisesti presidentiksi, isoisäni sanat tulivat jälleen kummittelemaan mieleeni. Rotulakeja tiukennettiin ja niiden seurauksena osa kansastani ryhtyi aseelliseen vastarintaan presidenttiä vastaan. Tämän seurauksena Kavalauskas käski tulisessa puheessaan jokaista uskollista svarovitsilaista kiskomaan petturit pimeistä koloistaan ja tuomaan heidät oikeuden valoon. Kaupungilla on mellakoitu päivin ja öin. Olemme vain voineet istua kotonamme ja odottaa, pelätä ja toivoa, että kaikki kääntyy vielä parhain päin. The situation in Svarovits is escalating to an open civil war. After the election of President Hroryu Kavalauskas, the amount of unemployment has reached sky high. Opposition politicians in Svarovits claim that the elections were rigged and refused to accept Kavalauskas as the country's leader. On the 5th of January, a rebel group attempted to seize power in the Svarovits. The army and police fought the attempt, but were unable to detain any of the rebel leaders. Today, government sources claim that the rebels had attempted to assassinate the president. The rebels claimed responsibility for the assassination attempt and declared an open state of civil war. The army and paramilitary forces have been rounding up suspected rebels in the capital and other major cities. 70% of the population is suffering from lack of drinking water and food, and without proper health care, the number of deaths keep growing larger each day.
Se pommikoneiden aalto yllä tuon uinuvan maan ajoi hiljaisen harmaan kulkuemme lumeen kahlaamaan. Ensin sai jokainen nähdä sen maailman palonsa. Oli miehen jokaisen poltettava oma talonsa. Kuoleman pataljoonat kulkee takana, edessämme maisema kuin lakana. Meidän leirimme täytyy muuttaa uudelleen, joko rajan yli tai taivaaseen. Aina kun tulitus loppuu, taas jatkaa taivallustaan. Ryhmä vaivalloinen, joka ei jäädä taakseen katsomaan. Kun loppumattoman lumeen hautautui pikkuveli, taivaan veren punasta kuvastui se naurava pyöveli. Kuoleman pataljoonat kulkee takana, edessämme maisema kuin lakana. Meidän leirimme täytyy muuttaa uudelleen, joko rajan yli tai taivaaseen. Kuoleman pataljoonat kulkee takana, edessämme maisema kuin lakana. Meidän leirimme täytyy muuttaa uudelleen, joko rajan yli tai taivaaseen.